Moi! Jatsmanot täältä Guesthouse Mastering Studiolta, terve! Hei mä oon katsellut vähän internettiä lähiaikoina ja mä tajusin, että tuolla YouTuben puolella on hirvittävän suosittuja tommoset unboxing-videot. Ja me ollaan boksattu, eli laatikoitu meidän matkakaiutin uudelleen. Siinä on tullut myös yksi pieni juttu, mutta mä kerron siitä sitten tarkemmin. Oulun paitapainon Joni suunnitteli meille tämmöisen tiilen, jonka sisältä löytyy pushukka, josta löytyy kaikennäköistä piuhaa ja sälää, yms. Tältä itse paskaksi vaan. Sitten putsukasta löytyy tää meidän matkakaiutin, joka on hyvin simppeli, mutta täynnä fiksua tekniikkaa. Tässä on roikutuslenkki. Täältä takapuolelta löytyy hieman hankalasti avattava luukku syystä, että tämä on aika lailla vesitiivis. Tai en mä nyt tätä porealtaaseen ottaisi mukaan tai niinku sukellusreissulle, mutta tää on suihkun ja kusen kestävä ja itse välillä on ottanut tän jopa saunaan. Niin täältä takapaneelista löytyy latauspistoke eli USB-C. Siellä on muistikorttipaikka ja plugiliitäntä, jos semmosia nykyaikana joku tarvii. Sitten mikä tästä tekee hauskan vekottimen on se äänenlaatu, totta kai. Meillä Valkolla ollaan aika tarkkoja siitä, että ne kaikki meidän tuotteet soundaa hyvältä ja ne on käyttökokemukseltaan vähän keskitason yläpuolella. Tai siis kun meitä vituttaa paskat vehkeet, oikeesti. Me ollaan aika paljon käyty läpi kuluttajatuotteita ja lähinnä meidän filosofia toimii niin, että me ei haluta tuoda lisää paskaa maailmaan, semmoista niinku nopeasti happanevaa teknologiaa. Maailma on täynnä sitä. Me halutaan tehdä hyviä ja kestäviä tuotteita, joita pölvästikin osaa käyttää, koska me itse ollaan pölvästä. Ja niin kuin olette ehkä huomannut, jos olette pikkasenkaan seurannut meitä jossain somessa. Niin, tää on semmoinen. Mä en halua rikkoa mun hienoa pöytää tässä, mutta siis tää on rakennettu kuin tankki. Tässä on silikonia, olisiko tää jotain terästä tai alumiiniseosta ja tää runko on niin solidia muovia. Koska jos sekin olisi vielä jotain metallia, niin tää olisi jo tai sodan kestävä, pienen ydintuhon kestävä. Tää on hirvittävän jämäkkä. Älkää nyt testatko sitä, mutta mä veikkaan, että tästä voi ajaa tommosella järeellä katumaasturilla yli ja tää vaan naureskelee ja jatkaa soittamista. Mä käyn nopeasti läpi, että mitä ominaisuuksia tässä on. Power, kaikki varmaan tietää, virta menee päälle siitä. Sitten tosta parittelee tosta M:stä. Ja sitten on 3D-nappi. Vähän ehkä harhaanjohtava nimitys sillä, mutta sitten taas toisaalta ei me keksitty oikein parempaakaan. 3D-napilla on 3 ominaisuutta. Se on perusarvoltaan ihan hyvän kuuloinen matkakaiutin. Sitten kun painaa kerran, niin siihen tulee pienen semmoinen spatiaalinen, eli levittävä ilmiö, joka toimii varsinkin kauempaa kuunneltaessa niin tosi hifistyneesti. Siinä on sävykäs soundi. Sitten 3. kerran se pikkasen boostaa keskialuetta silleen, että esimerkiksi äänikirjat tai podcastit kuulostaa selkeämmiltä. Sitten on play, pause, plus ja miinus, eli volume, napit. Voisiko olla enää simppelimpi? No, eipä juuri, mutta tässä on sellainen ominaisuus myös, että tämä paritusnappi toimii myös silleen, että kun ostat 2 näitä, sä saat tämän stereoksi. Siis tää on stereovehje jo itsessään, mutta kun sulla on 2 näitä, niin sä saat kunnon stereoksi, niin mä väitän, että 2 tällaista pesee ihan hyvän kotistereon komeesti.
koska tässä on sellainen ominaisuus, mitä muilla ei ole. Ja se on soundi. No, maailmahan on täynnä matkakaiuttimia. Kilpailtu ala, niin kuin kuulokkeet, jotka on meidän niin kuin päätuote. Miksi me lähdettiin tähän mukaan? No, jälleen kerran sen takia, koska ne kaikki kuulostaa aika paskalta. Niissä on haettu sellaista keinotekoista bassoboostia, koska tämmönen maitopurkin kokoinen vekotin, siinä tulee physical light vastaan. Se ei nyt vaan voi toistaa hirvittävän matalalle. Tämäkin toistaa noin 80 Hz, joka on tämän kokoisesta vehkeestä niin kuin yllättävän hyvä. Niin kilpailijat tekee sellaisen kikan, että ne boostaa sitä bassoa sitten ihan holtittomasti. Siksi ne kuulostaa semmoiselta teinikorolloilta ilman sitä ikkunalta helisyttävää subbassoa kuitenkaan. Jolle ne vaan niinku kuulostaa todella ärsyttävältä. Et sä voi, jos sä kuuntelet vaikka puheohjelmaa sellaisesta, niin se kuulostaa ihan kauhealta muminalta. Me tehtiin tästä flätti. Me ei yritetä toistaa tällä vehkeellä mitään, mitä se ei luontaisesti toista. Tässä on vaan niinku todella puhdas taajuusvaste ja hämmentävän pienet säröarvot. Okei? Sä saat tän ruvelle, jos sä haluat, eli särölle, koska tässä on tehokkaampi vahvistin, mitä nämä elementit kestää. Sä et saa luukutettua tätä rikki, et mitenkään, mutta jos sä pysyt maltillisissa volyymeissa tän kanssa, niin sä saat pirun puhdasta ääntä ulos tästä. Ja sitten sellainen juttu, että jos sä haluat tästä enemmän ääntä, niin pistä se seinän viereen. Jos haluat vielä enemmän bassoa, pistä se nurkkaan. Nämä on fysiikan lakeja, äänialut toimii vaan sillä lailla, että rajapinnoista sä saat lisää boostia siihen soundiin. Ei mennä nyt siihen pidemmälle. Mä väitän, että et sä saa tähän rahaan, sä et löydä parempaa. Menet sinne meidän verkkokauppaan, ostele tällaiset, osta muutamat kuulokkeet samalla, koska sä et löydä myöskään parempia kuulokkeita. Se on kuulokkeethan on meidän niinku brändin kivijalka. Mutta koska tykkäämme audiosta yleensäkin, niin me tuodaan markkinoille vaan vehkeitä, joista me itse tykätään. Tää on mulla päivittäiskäytössä. Mulla on hirveä kasa kilpailijoiden tuotteita, koska totta kai mun pitää tietää, että missä me mennään. Mutta tää se on, jota mä käytän. Ei sen takia, että tää on meidän tuote, vaan sen takia, että tää on meidän tuote. Tää on paras. Moi!